Tässä on Luka, tai paremminkin Ehodel. Siinä on CP paremminkin. Ja joo, minä. Mikä tää on? Ja sieltä se tuli ulos sieltä. Okei, no niin, mennään alas. Okei, haluatko olla kameramies? Mhm. Okei. Mikä paikka tää on? Tää on lähellä niitä tunneleita tai jossakin siellä päin. Tiedä miten niitä tunneleita päästään. Get boy. Oh shit! Ei ollenkaan! Elodie, Tokio, mitä vitsiä? Sinä on. Mä oon kohta tää vitu. Sinä on. Ei! Luka! Vallapas. Elodie, Tokio, mitä ihmettää täällä tapahtuu? Oi saatana! Mitä kävi? Missä nää oot? Mitä kävi? Mä koitin mennä piiloiseksi sen tippu. Niin mäkin voin. Mutakakka. Kuva, mutakakka. Tänne näin. Noin. Tätä äkkiä. En vielä. Ennen kuin se tulee takaisin. Meidän pitää viettää filmi sinne, niin siinä saa esimerkiksi. Elodie. 16 filmiä jäljellä. Okei, lähdetään takaisin. Onko se mutakakka vaarallinen? Oh. Kui? Siis se ottaa sut kiinni ja sä et voi lähteä sitä karkuun. Se niinku tappaa sut sulla. Ei kuva tätä. Nyt! Tästä. Filmi loppu! Okei, nyt Filmi loppu! Filmi loppu! Elodie Studio, eikö saa? Sulla on kamera, sä et saa jäädä pelleilee sinne. Ei siellä kävellä. Jos menet mutakakan luo, niin... Ei pysty. Silloin kun pakko äänestiin. Mitä vittua? Tää jätkä meni tänne vitun editointipaskaan. Niin, anteeksi mitä? Koko. Edit. Le. Eri boy. Ei. Tuolla meni se ihme joku mutaka. Oh shit! Ei! Kato nyt viussailijaa. No vius on vaikka kuinka paljon vaikka me Ai. Siellä oli mutakakka. Elodie Studio. Elodie, Tokio, mitä ihmettää täällä tapahtuu? Ei saatana! Eli se olit sinä, joka minut tiputti sinne. Sinä pistit sen tuolla. Mitä kävi? Mä koitin mennä piiloiseksi sen tippu. Niin mä tipoin. Hei mutakakka! Tänne näin. No. Noi äänet. Mä silloin lähtee mutakakka karkuun. Tässä. Kato noita viusseja. Nyt just tää tappaa.
Kitty boy. Käk. Joo, part 1 oli tässä.